Esitellä kaikki mun babylipsit ja myös, että miten ne on toiminut ja jotain vinkkejä teille, että mitä pitäisi ostaa niistä. Ja joo, mulla on nää babylipsit tästä, vanhin. Tää on tää Pink Punch. Tän värinen. Noin. Ja tätä mä oon siis käyttänyt, kuten ehkä näkyy, niin paljon. Ja mun mielestä tää kosteuttaa tosi hyvin ja tää väri on just tosi oikea. Mutta siis, toi väri, että tää kyllä ei yhtään valehtele tää purkki, että mä sopii tohon. Mutta siis mun mielestä tää oli tosi ihana ja mun mielestä tätä kannattaa ainakin ostaa. Ja tän mä sain Ruotsista. Mä sain tän mun siskolta. Sitten mä ostin 3 babylipsiä samalla kertaa. Joululaiten vallastuksen paremmaksi. Eli siis mä ostin 3 samalla kertaa babylipsiä ja mä ostin tällaisen siinä. Eli tää on tää Hydrate. Mä en oikein tiedä mikä tää on, että kommentoikaa sitä tiedätte mitä se on. Tää on tällainen. Tää tuoksuu ihan siis lääkkeelle. Ja tässä mun pitää sanoa, että tää on vähän miinus. Mä en tykkää tässä oikein hirveästi. Että tää on mun mielestä vähän pettymys. Kyllä, pettymys kuulitte. Ja mun mielestä toi ei oikein hoida niitä huulia niin miten mä ajattelin. Sitten tällainen Cherry Me. Tollanen. Ja tää on siis ihan ton värinen. Ja tästä tää ei oikeastaan tuu hirveästi mitään väriä, mutta toi väri, anteeksi mä kokeilin kyniin. Eli ei oo niin kirkas kuin toi Pink Punch, mut kyllä tästäkin vähän väriä tulee. Mut mun mielestä sitä ei oikein löydä siinä huulilla, että se ei nyt ihan hirveästi kuitenkaan peitä. Ja mun mielestä tää oli ihan hyvä siihen nähden, että mä olisin ajatellut, että ei ollut niin hyvä, mutta mun mielestä oli hyvä. Sitten niistä 3 niin myös tällainen Mint Fresh. Tällainen. Ja tää on siis vihreä tää pullo ja tää on siis tällainen Mint Fresh ja tää tuoksuu mitulle. Kyllä, minttu. Ja tää on tosi hyvä. Tää oli oikeesti, tämä on käyttänyt tosi paljon nyt päivinä. Ja tää on tosiaan aika uusi, nää kaikki niin uusia nää, niin mä en voi kertoa niistä niin paljon, mutta Maalistokkaalla taas löysin babylipsin. Mä ostin tän Peach Kiss. Tällainen. Ja mä olisin ajatellut, että tästä oli tullut väriä. Mut mun mielestä tästä ei oikeastaan hirveästi niinku se on toi. Se vähän näkyy, että se on vähän niinku sellainen nude-värinen. Mut mun mielestä tässä kyllä ei tuu hirveästi väriä. Ja tätä mä oon kokeillut vaan siellä, että mä en siellä Stockalla. Mä en ole varma, onko sitä hirveän hyvää, mutta ainakin silloin se tuntuu tosi hyvältä. Tässä oli kaikki ne mun babylipsit ja toivottavasti tästä tuli jotain apua teille. Joo, toivottavasti piditte. Moikka!